Kirsi ja me tullaan Nurmijärveltä. Ja mä oon Erika. Me ollaan tunnettu noin 5-6-vuotiaasta lähtien. Koko ajan parhaat ystävät oltu. Kaveruus on varmaan tullut siinä niin kuin 3-4 luokalla ehkä sitten syventynyt vielä. Yleensä Erika kyllä innostuu kaikista. On helppo saada mukaan. Ja ei sitä muuten varmaan tekisikään, jos ei tietäisi, että se oikeasti innostuu samoista asioista. Että on niin ihanaa, että on tuollainen ystävä, että sitä tulee kyllä sanottua mun mielestä, eikö vaan aika usein. Joo. Ja sitten sekin, että niin sitä ei tarvitse edes sanoa. Sen vaistoo ja sen tietää. Ja sitten kun se tunne on molemminpuolinen.